Tässä viimeisessä Rukajärvi-videosarjan osassa käsittelen kevään ja kesän 1944 tapahtumia. Aiemmissa videoissani tutustumme 14. divisioonan kenttävartiostoihin ja sissien partiomatkoihin Rukajärvellä vuosien 1941-43 aikana. Vuonna 1943 Onttijärvellä oli suomalaisia vastassa vihollisen jalkaväkirykmentti 345 ja keväällä 1944 jalkaväkirykmentti 239. Onttijärven kenttävartiostoissa oli toukokuuhun 1944 saakka rajajääkäri pataljona 6. Heidän lisäkseen Onttijärvelle oli sijoitettu myös jalkaväkirykmentti 52, 16 tykkikomppania sekä erillinen pataljona 24. Toukokuussa 1944 Onttijärvellä olleet rajajääkärit siirrettiin Nuokkijärven, Kiimasjärven ja Lietmajärven alueen kenttävartiostoihin. Heidän tilalleen Onttijärvelle tulivat erillisen pataljona 7 ja 24. Kesäkuussa 1944 rajajääkäripataljona 6 vastuualue siirtyi Kostamukseen saakka, koska siellä ollut rajajääkäripataljona 8 kuljetettiin Tohmajärvelle. Vuoden 1943 lopussa kaukopartion johtajana toiminut luutnantti Eino Penttilä lähti maasotakouluun ja Vänrikki Toivo Korhonen siirtyi jääkärikomppanian päälliköksi. Heidän tilalleen sissiosastoja vetämään tulivat keväällä 1944 muun muassa Meriläinen, Perttuli, Hytönen, Törgren, Richard, Vainio ja Koski. Kesällä 1944 kapteeniksi ylennetty Eino Penttilä toimi viimeisen sotavuoden rajajääkärin pataljoonan 6 tiedotusupseerina ja myös sissien kouluttajana. Miesten vapaa-aikaan Rukajärvellä kuuluvat sodan ajan vuorolomien lisäksi muun muassa teatteriesitykset, elokuvat ja kilpailutoiminta. Rukajärven rintamalla järjestettiin sotavuosien aikana kymmeniä kilpailuja, joista mainitsen juoksu-, hiihto- ja ampumakilpailut sekä partiotaitokilpailut. Useimmat asianomaista kilpailusta voitti rajajääkäripataljoonan 6 ensimmäisen komppanian miehet, mutta hyviä urheilumiehiä löytyy myös muista divisioonan komppanioista. Ounasvaaran kisoissa keväällä 1943 Rukajärven rajajääkäripataljoonan viestijoukkue voitti kultaa joukkueella Laukkanen, Karppinen, Heikkinen ja Tiainen. 30 kilometrin hiihdon voitti puolestaan Rukajärvellä palvellut Vänrikki Teuvo Laukkanen. Myös keväällä 1944 Rukajärven miehet osallistuvat Ounasvaaran kisoihin. Silloin luutnantti Heikkisen joukkue voitti ampumaa hiihtoviestin ja Teuvo Laukkanen sijoittui neljänneksi 18 kilometrin hiihdossa. Heinäkuussa 1944 Rukajärveltä siirrettiin 2 pataljoonaa Ilomantsin torjuntataisteluihin. Samaan aikaan rintaman pohjoisosaa jatkettiin 40 kilometriä Kontokin ja Kostamuksen suuntaan. Tälle uudelle rintamalinjalle siirrettiin rajajääkäripataljoonan 6 ensimmäinen komppania. Näiden siirtojen vuoksi Rukajärven alueen kenttävartiostoissa sotilaiden määrä pieneni. Divisioonan kaukopartiomiehet saavat heinäkuussa käskyn tiedustella Lehdon, Kauppalan ja Masjärven vihollismiehitystä. Lisäksi partion tehtäväksi annettiin siepata vanki. Partion johtajana toimi luutnantti Pentti Koski ja varajohtajana luutnantti Vainio. Kosken partioon lähti yhteensä 58 miestä ja se ylitti etulinjan Erkin aliupseerivartion kohdalta 3. heinäkuuta kello 3 yöllä. Partio lepäsi yhden päivän Korvessa ja se saapui 5. heinäkuuta Kompakkajoelle. Joen ylitystä varten tehtiin koplukka, jolla partion miehet ylittivät joen. Kompakkajoen ylityksen jälkeen tunnustelijat havaitsivat etenemisreitillä vihollispartion,
ja partio maastoutui joen varteen. Miesten onneksi tämä vihollispartio jatkoi matkaansa joen vartta pohjoiseen. Miehet etenivät iltapäivään mennessä Venjärven kylän huoltotielle ja huoltotien varteen koski jätti 12 miestä varmistukseen ja vangin sieppausta varten. Partionjohtaja Koski jatkoi pääjoukkonsa kanssa Tungutjoelle saakka. Joen ylityksen jälkeen partio lähti jatkamaan etenemistä Lehdon kauppalan suuntaan. Joen takana noin kilometrin taivalluksen jälkeen partiota kohti avattiin tuli. Suomalaiset olivat kävelleet suoraan venäläisten asettamaan väijytykseen. Kersantti Moilanen haavoittui kohakassa ja perääntymisen aikana radiomieheltä putosi radioreppu maastoon. Partio perääntyi taistelen Tungutjoelle, jossa alikersantti Väänänen haavoittui. Partio ylitti Tungutjoen tulomatkalla tehtyjen pikasiltojen kautta. Moilaselle tehtiin hätäpaaret joen toisella puolella ja partio jatkoi hidasta perääntymistä lähelle Virnavoloskojen järveä. Miesten päästyä lähelle järveä heitä kohti avattiin tuli. Suomalaispartio lähti kiertämään tulppaosastoa pohjoisen kautta ja Kosken partio pääsi väijyvän ryhmän ohi ja kiersi tulojäljilleen. Ennen Kompakkajoelle saapumista sissit ylittivät pienemmän joen kaatuneen puun runkoa pitkin. Partion tulossa Kompakkajoelle tunnustelija näki venäläisiä ylittämässä Kompakkajokea. Sen vuoksi partio eteni jokivartta pohjoiseen ja löysi tulomatkalla tehdyn koplukan. Ensimmäiset partiomiehet pääsivät Kompakkajoen yli onnistuneesti, kun toinen ryhmä oli ylittämässä jokea avattiin tuli joen takaa suomalaisia kohti. Siinä vaiheessa koplukka hajosi ja koplukassa olleista miehistä hukkuivat alikersantti Kalle Pulli ja jääkäri Osmo Myllynen. Lisäksi kahakassa kaatui rajajääkäri Armas Kaukotie. Partiojohtaja Koski totesi, että partion palotie oli mahdoton Kompakkajoen kautta. Niinpä Kosken pääpartio lähti Kompakkajoelta pohjoiseen Tungutjärven suuntaan. Ensiksi joen yli onnistuneesti päässyt sissiryhmä jatkoi pakoa länteen ja palasi lähtöpaikkaansa seuraavana yönä. Luutnantti Kosken mukana olleet miehet kiersivät puolestaan toistakymmentä kilometriä pidemmän lenkin. Tämä partio saapui Umpijärvellä sijaitsevaan kenttävartion 11. heinäkuuta ja partio toi mukanaan kolme haavoittunutta. Heinäkuun 7. päivänä kapteeni Merillisen partio eteni veneillä Kostamusjärven taakse. Partion tavoitteena oli selvittää Kusinkijärven alueella olevat vihollisjoukot ja niiden huoltoreitit. Tähän partio lähti mukaan 28 miestä ja yksi sutakoira. Partio kuljetettiin veneillä Kostamusjärven taakse ja sieltä miehet lähtivät kävelemään Kusinkijärveä kohti. Matkalla Merillisen partio kohtasi noin 100 miehen vahvuisen partisaaniosaston. Syntyneessä taistelussa kaatui kymmeniä kaukopartioita vetänyt vääpeli Sulo Vihtori Varis. Merillisen miehet lähtivät perääntymään Variksen kaatumisen jälkeen moottoriveneelle ja Varis kuljetettiin omaan tukikohtaan veneellä. Partion matkan aikana kaatui partiokertomuksen mukaan noin 20 partisaania. Heinäkuussa 1944 useita partisaaniosastoja pääsi suomalaislinjojen läpi selustaan. Nämä partisaanit tuhosivat Rukajärvi-Lieksa-maantiellä ajoneuvoja ja tappoivat tiellä kulkevia. Osa näistä partisaanista tappoi kymmeniä miehiä, naisia ja lapsia Pielisjärvellä sekä Kuhmon ja Suomussalmen alueella. Yksi noin 50 miehen partisaaniosasto tuli heinäkuussa 1944 Pieningänsalon kautta Lieksan ja Ilomantsin rajalle. Tämä partisaaniosasto tuhosi useasta suomalaiskolonnasta ajoneuvoja Suoverken ja Klyysinvaaran välisellä maantiellä. Sama partisaaniosasto pakeni heinä-elokuun vaihteessa Ilomantsiin ja yhden tämän partion
kätkön löysimme 1970-luvulla Ilamatsin Narmantien läheisyydestä. Heinäkuussa 1944 venäläiset rakensivat Korpien kautta Purilastien Evsjärven kautta lähelle Tahkokoskea. Vihelosen 27. divisionan yksi rykmentistä pääsi etenemään Sirkkakemijoelle tätä Purilastietä pitkin ja sieltä edelleen Ontrosenvaaralle. Samalla Tahkokoskella sijainnut Askon kenttävartiosto jäi mottiin. Puolustavien joukkojen määrää oli vähennetty heinäkuussa 2 pataljonalla ja läpimurtautunutta joukkoa vastaan haalittiin miehiä kaikista yksiköistä. Myös divisioonan kaukopartion miehet määrättiin selustaan hyökänneitä venäläisjoukkoja vastaan. Elokuun alussa Rukajärven kenttävartioiden sotilaita siirrettiin Rukavaaran ja Ontrosenvaaran maastoon tuhoamaan selustaan päässeitä venäläisiä. Nämä taistelut kestivät elokuun 10. päivään saakka. Tuolloin pääosa venäläisjoukosta oli vetäytynyt Sirkkakemijoen itäpuolelle. Taistelussa kaatui 934 venäläistä ja 124 miestä vangittiin. Suomalaistappiot olivat 108 miestä kaatuneena ja 387 miestä haavoittuneena. Tämän jälkeen Rukajärven alueella ei ollut merkittäviä taisteluita. Välirauha astui voimaan 4.9.1944, mutta välirauhasta huolimatta venäläiset jatkoivat tykistöllä ammuntaa vielä seuraavaan päivään saakka. Syyskuun 6. päivänä partisanit tappoivat vielä 2 naista ja 2 lasta. Partisaanien hyökkäyksiä tapahtui vielä jopa viikko rauhanteon jälkeen. Rukajärveltä 14. divisioonan joukot lähtivät perääntymään 8. syyskuuta alkaen ja viimeiset joukot poistuvat asemista 14. syyskuuta. Rappanan divisioonan joukko-osastot olivat nykyisen rajan länsipuolella 30. syyskuuta mennessä. Lokakuun alussa Rukajärvelle määrättiin 417 miestä purkamaan miinakenttiä. Tämä miinoitusryhmä palasi takaisin Lieksaan 28. lokakuuta 1944. Sodan lopussa elokuussa 1944 Rappanan maja eli Rukapirtti siirrettiin Teiksasta kuorma-autolla Lieksaan ja myöhemmin se pystytettiin ensin Suomenjärven Kaunisniemeen ja vuonna 1984 Ilomantsin Parppeinvaaralle. Samalla tavalla Mannerheimin metsästysmaja, joka rakennettiin vuonna 1942 Lieksijärven rannalle, purettiin ja siirrettiin kuorma-autolla Lopeen Punelijärven rannalle. 14. divisioonan tappiot jatkosodan aikana olivat yhteensä 7500 sotilasta. Heistä 2750 kaatui. Divisioonan kaukopartiosta kaatui virallisesti 7 miestä, mutta käytännössä tappiot olivat suurempia, sillä partioihin osallistui miehiä myös muista yksiköistä. Näin olemme tutustuneet 14. divisioonan tapahtumiin jatkosodan aikana. Korpidivisioonaksi kutsutun joukko-osaston komentajana toimi koko sodan ajan kenraalimajuri Erkki Rappana. Hän ja hänen sotilansa olivat taitavia sodankäyjiä. Sen todisteena oli rintamalinjojen pysyminen sodan loppuun saakka Rukajärven tasolla. Jatkosodan aikana rintamalinjat olivat vanhan rajan takana ja siitä me suomalaiset maksoimme ylimitoitetut sotakorvaukset Neuvostoliitolle. Sotakorvausten viimeinen erä maksettiin syyskuussa 1952. Neuvostoliitto ja Saksa eivät maksaneet Suomelle mitään, vaikka ne tuhosivat miljoonien arvosta suomalaista rakennuskantaa. Kaikesta huolimatta olemme saaneet olla itsenäinen kansakunta, jota on kannattanut ja kannattaa puolustaa myös tulevaisuudessa.